Kiertueen käännyttyä kohti sen vääjäämätöntä loppua alkoi mielet täyttää tietty tyhjyys. Nytkö kaikki loppuisi ja mitä tämän jälkeen? Koska jälleen uudelleen. Päivä Svenin kotikaupungissa Yltsenissä teki kuitenkin hyvää, sillä se antoi hyvän tilaisuuden laskea hieman kierroksia ja käydä katsomassa vähän kaupunkia ja sen tarjontaa. Ja tokihan löysimme heti sen paikallisen musiikkiliikkeenkin. Söpö pieni siinä. Onko hän minkä ikäinen? Voin tuota kysyä, koska kohtahan se on mennyt. Niin, ne tämmöiset menneen aikaa. Mutta päivänjohtaja vaan teille. Siunaus. Muistatko, kun oltiin viimeksi täällä? Muistan täsmälleen itse asiassa tämän paikan. Tässä tehtiin TV-haastattelu 2016. One More Time -sinkku oli silloin just tullut. Ja Jetplanea odoteltiin. Ja silloin tehtiin tässä samassa paikassa haastattelu. Käytiin silloin kahdestaan täällä Yltsenissä. Käytiin soittamassa vähän paikallisen musiikkiluokan kanssa. Viime kiertueella sitten Yltsen ei ollut mukana. Nyt se saatiin ihan viime tilalla vielä mukaan. Illalla mennään sitten viinimarkkinoille soittamaan. Joo, tosi kiva, että saatiin, ja täällä varmaan sullakin paljon tuttuja porukoita, jotka tulee katsoa. Tää on niinku tälle rundille easy lopetus. Ja sen takia niin oikeastaan ihan kiva laittaa se pakettiin niin sun kotikaupungissa. Että... On, merkitsee minulle aika paljon, että pääveto oli kuitenkin toissa päivänä. Ja nyt on vielä tämmönen hieno loppuhuipennus, on silleen niin kuin kirkon ja keskustan välissä semmosessa niin kuin ujassa, että juhlitaan sitä uutta viiniä. Ja siellä on hyvä meininki. Ne on 2 viikon viinifestarit, joka ilta siellä on jotain ja jengi käy itse asiassa joka päivässä. Ja voiko antaa yhden vinkin tuoreista viineistä? Niistä saa äärimmäisen helposti ihan infernaalisen päänsäryn tuoreista viineistä. Niitä kannattaa olla tosi varovainen. Sen takia itse ajattelin ehkä pidättäytyä hyväksi havaitussa saksalaisessa laagerissa. Maltillisesti viini. Tanja on tuolla hoidossa. Me annettiin hänet hoidon tunniksi. Maksettiin hänet semmoiseen hierontalaitokseen. Katsotaan, tuleeko hän minkälaisena ihmisenä sieltä takaisin. Kohta poimitaan hänet kyytiin ja sitten lähdetään varmaan vähän shoppailemaan, vähän katsomaan, ihmettelemään paikkoja. Ja siitä se sitten lähdetään grillaamaan ja sitten on jokin se veto eessä. Hyvä tästä tulee. Hyvä ja ei ole liian kuuma. Ei, se on keli on ihan täydellinen. Ei ne kevyt ole vieläkään. Tervetuloa makumatkalle maailman yrjettävimpiin keittiöihin. Tällä kertaa ollaan täällä Yltsenissä. Kohta ollaan menossa viinimarkkinoille vetää veto ja viimeinen rypistys. Kyllä. On ollut aika vaativa matka. Mitäs meillä 4000 kilometriä tullut matkaa ja semmoinen loppuhuipennus tänään ja aika tyhjäksi alkaa vetämään niin kuin rotsin tässä kohtaa. Että tää show vielä ja sitten kamat kyytiin ja pikkuhiljaa good ja bang! Joo, vähän haikea olo. Onko? On. Sä oot juonut liian vähän. Niin, vähän haikea. No siis yritettiin Kudion kanssa etsiä kaljaa tästä kylästä. Ja käveltiin korttelitolkulla ja sitten löydettiin. Mut siis haikea olo. Tässä on nyt vähän semmonen juttu, että vanhemmat on vähän rummuttanut tätä hommaa. Ja ehkä enemmän kuin arvaillaankaan. Tässä on paljon kavereita, lapsuuden kavereita, koulukavereita, entisiä työtovereita tullut. Jännä nähdä heitä, jännä nähdä miten Yltsenin yleisö ottaa tätä vastaan ja vähän näkisin myös, että tää on semmonen taidenäyttö sinne Open Airin järjestäjän suuntaan, että pääsis sinne vähän isommalle lavalle sitten ensi kerta ehkä mahdollisesti. Joo. Mut hyvä tästä tulee. Tuli vaan vähän ylensyötyä, mutta siitä on jo aikaa. 10 minaa, sitten mennään lavalle. Sitten rockataan, rollataan ja ollaan yhtä charmikkaat kuin ollaan oltu tähänkin saakka, eikö näin? Kyllä. Tehdään sillä. Konnichiwa. Olisiko kuvitella, että pala olisi kasvanut? Ei se oo. I fucked it up! Noniin. Iso kasa. Yhdessä.
Ja Dark Ridea niinkö? Dark Ride, joo. Ai vitsiläinen, nimittäin miettikääpä tämmönen pikkunen Viinin kaupunkifestari tässä, tai mikä tämä tori homma onkaan tässä. Ai vitsiläinen, nimittäin tossa vedettiin vähän dängede, ei yhtäkkiä ihmisestä. Ja sitten vaan niinku oh yeah! Ja ja aivan 5/5, ei voi muuta sanoa. Well, goddamn it, I still don't know what the boy's talking about. Got a feeling that I understand him. It's exactly like you said. Not good. Ihan hauska veto siis. Tätä ei niinku oikein tiedä eka miten asennoituu tähän. Niko asennoituu tähän, mutta loppujen lopuksi siitä tuli oikein hyvä veto. Ja Nikolle pakko sanoa kiitokset jumalauta, että oli muuten hyvä lavasoundi. Että niinku oli täydellinen soittaa. Että kiertue on nyt ohi näillä tosiaan. Ja sieltä tulee Andykin ja Niko sanoo pari sanaa. Kiitos. Hieno fiilis, kiertueen viimeinen keikka tehty ja ei harmita, oli mukava rempsee meno ja tänään ei tullut hiki, siis muahan se ei haittaa, mutta nämä muut kollit on sanonut, että on aika kuuma ollut kiertueella, mutta tänään oli semmonen Suomi-ilta ja aika railakas meininki, joo. Erittäin kiva lopetus tähän kiertueeseen, oli hyvä meininki, ihmiset pysähtyi kuuntelee. Jotkut jäi koko keikan ajaksi. On todella helpottunut olo, että tämä kierto on mennyt niin sangen hyvin. Tuosta tuli äsken seuraava keikan järjestäjä, että niin ehdottomasti tehdään jotain täällä Yltsenissä, eli jatkokeikka on turvattu. Me nyt lähdetään vähän juhlimaan ja tässä on aika paljon tuttuja itse asiassa. Ne odottaa tuossa, että pääsee vähän juttelemaan. Sen jälkeen varmaan siirrytään meikäläisille istuskella vähän iltaan. Ei tässä Mika Shopin-purku käynnissä. Hienot oli tuurit, monta päivää, monta shoppia, erilaisia paikkoja. Niko ei osaa saksaa, mutta ehkä sitten ensi kerralla osaa paremmin. Pitää ruveta teho-opiskelemaan tästä näin, niin tehotykkimyyjäkin on sitten taas hommissa. Ei siinä, kivat kaikille.
Kiertue loppuu tänne Ulzeniin tänään. Me oltiin 13-14 päivää Saksassa kiertelee. Jotkut paikat oli hauskoja, jotkut paikat ei ollut ihan niin hauskoja. Aivan porottava helle viimeiset 13 päivää, siis aivan käsittämätöntä. Vettä olisi saanut 100 edes yhtenä päivänä, mutta muuten kaiken kaikkiaan niin tosi kiva reissu. Tää päivä vielä täällä, huomenna siirrytään ja ilmeisesti ollaan Ylihuonon hotellissa. Niin se vaan loppui, ennen kuin se itse asiassa ajattelikaan, että se voisi loppua. Meidän kiertue Saksaa. Se tuntui etukäteen tosi pitkältä. Ja nyt oikeastaan mä voin paljastaa sen, että jännitin tätä aika paljon monestakin syystä. Miten täällä kaikki sujuu, miten himas kaikki sujuu. Rouva on ollut kovilla siellä ja kiitokset sinne. Ja jos tätä olisi ollut viikkokin vielä, niin se olisi vetänyt aika lujille kyllä bändin. Mutta hyvä juttu on se, että tää on nyt jo poikinut lisäkeikkoa. Itse asiassa tämäkin kyseinen ilta poiki 2 lisäkeikkaa ja se saattaa olla hyvä juttu tulevaisuutta ajatellen. Niin Svenin isä. Niin, tästä on hyvä jatkaa ja mulla on kyllä älyhyvä fiilis tästä näin. Ei voi muuta kuin sanoa, että ihan mahtavaa. Ja bändissä yhteissoitto kehittyy koko ajan. Ja sit näille ihmisille on tosi kiva soittaa. Mä tykkään näistä saksalaisista mentaliteetista tosi paljon. Mahtava ryhmä, ei mitään. Maltillisesti viini. Päätösjaksossa. Edessä kotiinpaluu ja mietteitä rundista nyt, kun siitä on kulunut kohta vuoden verran. Pysy matkassa mukana. Ottakaako ne ich bin du bist ein kleiner lustige Alkoholist. Hei!